Puheenjohtaja Jutta Urpilainen puolusteli Tampereella hallituksen linjaa. Urpilaisen puhetta säästi yleisökuoro, joka toisteli yhtä sanaa, luokkapetturi. Muun muassa tukemalla teollisuusryhmän kyselyn. Rinnettä kannatti yli puolet, Urpilaista vain vähän yli kolmannes vastaajia. Moni epäilee, mitä olemme nyt, ja vielä hämärämpää on se, mihin olemme menossa. Puheenjohtaja Urpilaisen vastaukset asiaan olivat tänään. Puhuiko
Vaasassa, keskustan Sipilä Helsingissä ja Vasemmistoliiton Arhinmäki Jyväskylässä. Pari kuukautta sitten hallituksesta lähtenyt Vasemmistoliitto kritisoi sekä hallitusta että muita oppositiopuolueita köyhimpien talouden kurjistamisalusta. Poliisi otti kuitenkin kiinni 10 ihmistä anarkistien vappumarssin yhteydessä. Kylmähän se oli, kun ylioppilaskunnan laulajat kajautti vappuaamun käyntiin Helsingin Pullanlinnan mäellä. Tosi vapun viettäjät eivät tällaista kokemusta jätä koskaan väliin. Bändy mulle karkailua. Tunnelma oli laakista pilalla. Ihan totaalisti. Ja viime vappu muistetaan siitä, että veljen pallo pääsi karkuun. Ja nyt tänä vuonna pääsi Meerin pallo. Sitkeimmät vapunviettäjät jaksoivat läpi sadekuurojen iltapäivään saakka. Periaatteella vappu on vain kerran vuodessa. Noin. Aika monella vappuun liittyviä perinteitä. Moskovassa marssittiin Punaiselle torille ensi kertaa sitten Neuvostoliiton hajoamisen. Kremlin edustalle kokoontui yli 100 000 ihmistä. Etelä-Ruotsin Jönköpingissä puolestaan poliisi yritti pitää erillään äärioikeistolaisen puolueen kannattajat ja heidän vastustajansa. Useita pidätettiin. Myös Istanbulissa Turkissa poliisi keskeytti kovin otteen marssijoiden kulun. Mielenosoittajat uhmasivat kokoontumiskieltoa pyrkimällä kaupungin keskusaukioon. Hollannin poliisi opi